Hirvee. Juoma tietissä on Rainbow Appelsiini Mandariini juoma. No niin, kiitos hampas. Tuoksu on kyllä ihan miellyttävä. Kokeillaan, onko makukin. Oi. Tekipästi höpöä. Vähän on tämmöstä ehkä vetistä. No, täysmehupitoisuus 5%. Joten eipä mikään ihmekään. Ja kyllä siinä vähän toi appelsiini ja mäntäriini maistuu. Ehkä mäntäriini enemmän. No, tällainen aika perusjuoma. Annetaan arvosanaksi 2,5/5. Noin, olokaahan ihmisiksi. Se on mortonkin.